Hei, Psun Keipsun täältä psykedeellisestä Medusa Television studiosta. Tervetuloa myös minunkin puolestani ja tänään Medusa TV:n aiheena on kannabiksen käytön ja hallussapidon laillistaminen. Mutta ennen kuin käydään itse asiaan kiinni, käydään katsomassa nopeasti dokumentti aiheesta huumausaineet. Kyllä mä muistan yhden puhelun, minkä mä tein mun isälle. Silloin just kun viimeisen kerran olin piikittänyt amfetamiinia. Sanoin sille puhelimesta, että isä, miltä noista tuntuu, kun sun pojasta on tulossa täys narkkari. Sitä mä oon miettinyt useasti, että minkä takia mä oon huumeisiin yleensä lähtenyt. Tai on ajatella, että se on ehkä se joku tyhjyyden tunne ja ahdistus. Minkä takia yleensä haluaa käyttää jotain nuppia sekoittavia päihteitä. Että niinku arki kun pyörii sen ympärillä, ahdistaa olla kotona ja ei ole mitään tekemistä. Niinku vähintään menee siihen, että pää on vedettävä sekaisin. Sitten se menee siihen, että aamulla herää, niin tekee mieli lisää. Ihan mitä tahansa, niinku nappeja, viinaa, ihan mitä vaan, että se niinku ahdistus lähtisi. Sehän johtaa tavallaan aika helvetilliseen kierteeseen jossain välissä. Siitä kammasta niinku jää riippuvaiseksi siinä vaiheessa, kun ahdistaa niin paljon ollaan ilman. Siis aluksi on sitä, että niinku viihdekäyttöä tuntuu, että peruskalja ei niinku enää riitä. Et nupin saa niin eri tavalla sekaisin erilaisilla päihteillä. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun siitä tulee riippuvuus, alkaa oikeasti niinku elämä pyöriä vai jonkun amfetamiinin ympäri, niin ei se enää ole hauskaa siinä vaiheessa. Ihminen muuttuu tosi moraalittomaksi. Kyllä miettiä, mä oon kusettanut mun vanhempia, mun frendejä ja pöllinyt rahaa ja kaikkea niin kuin vaan sen takia, että saa jonkun piikin päivässä. Olen nähnyt aika säälittäviä tapauksia kaveripiirissä. Yksi jäi, kuka nykyään linnassa istuu puukotuksesta. On aika surullista katsoa, kun äijät koittaa neulalla etsiä niin kuin omaa suonta, eikä meinaa millään osuu kädet täri. Se on niin pahat nitkut. Sitten kun se saa sen suoneen sen piikin ja tykittää sisään. Tai sen helpotuksen, minkä näkee sen tyypin kasvaa. Sitä on vaikea ymmärtää, jos ei itse ole niin sekoillut. Minä jotenkin pystyin skarppaamaan silloin 2011 marraskuussa. Mulla oli just A-klinikkaa aika saman päivän. Mä olin tykittänyt joku 2 grammaa piriä suoneen ja vetänyt kovat kännit. Ja sitten menin tapaan sit A-klinikan hoitajaa. Sitten siinä meni 2 päivää niinku ryypätessä. Ja sitten niinku me päätin, että nyt loppu, nyt en enää vedä mitään kamaa enää ikinä. Se oli ihan yhtä helvettiä. Muistan, että 10 päivää koitin juoda vettä koko ajan, se tuli ylös koko ajan. Mä oksentelin pitkin lattioita. 10 päivää en pystynyt nukkumaan enkä syömään. Koitin syödä jotain tosi suolasta puuroa, että saisi vähän natriumtasot korkeammaksi, mutta ei, sekin tuli ylös. Sitten me päädyin sairaalaan, mä olin 2 päivää tajuttamaan siellä. Heräsin, katsoin, että molemmissa ihoissa on tiputukset, että jaha, vaipat jalassa. Käytännössä meidän on nyt yli vuoteen asunut niin kuin omassa asunnossa, vaikka me vuokrat maksan isän kanssa hänen pienessä yksiössään niin kuin tulee asuttua. Ja se niin kuin tekee oikeastaan aika hyvää mielenterveydellekin, että syö kunnolla ja ei juo oikeastaan yhtään. Ja käy ulkona vaikka muutaman kilometrin kävelylenkillä. Ja tällaisia asioita ei osaa arvostaa siinä vaiheessa, kun on ränni päällä. Nyt minä arvostan jokaista sekuntia, jokaista helvetin hetkeä, minkä mä saan viettää mun hyvien ystävien ja vanhempien kanssa. Ne ei ole todellakaan mikään itsestäänselvyys nykyään. Mä oon aina olettanut, että mä en elä hirveän pitkään jostain syystä. Mutta ei tässä oikein ole muuta vaihtoehtoa kuin vähän skarpata. Eiköhän minusta vielä kokonaisen ihmisen saa joskus. Tervetuloa takaisin tänne studioon. No niin, Tuukka Virtaperko, tervetuloa tänne meidän lähetykseen. Sä olit mukana laatimassa tätä virallista kansalaisaloitetta
jonka avulla sitä haluttaisiin laillistaa kannabiksen käyttö ja hallussapito. Mutta sä oot myöskin sarjakuvataiteilija ja sulla oli joku kirjaprojekti Laadun metafysiikan, joka siis käsittelee sitä. Niin kerros vähän noista hommista. Että mikä tää on tää kirjaprojekti? Laadun metafysiikka. Nyt kuulostaa aika erikoiselta. Joo, Robert Pirsig vuonna 1974 julkaisi tällaisen bestsellerin nimeltä Zen ja moottoripyörän kunnossapito. Ja mä innostuin tästä aika paljon tästä laadun metafysiikasta, mikä näissä kirjoissa kuvattiin, ja omistin sille sitten huomattavan osuuden elämästäni sen kehittämisellä. Mä halusin kehittää sitä traditiota ja luoda semmoista filosofiaa, joka vastaisi kysymyksiin, joihin ne Pirsigin alkuperäiset kirjat ei vastannut. Ja mä tämän sarjakuva-uraan jätin hieman tauolle siinä kanssa sitten, että semmoiset vajaa 10 vuotta on kirjoittanut kirjaa Zen and the Art of Insanity, joka tulee nyt tässä syksyllä ulos, että me ollaan käynnistämässä markkinointikampanjaa. Okei. No kuinka tämmöinen kirjailija ja sarjakuvataiteilija on päätynyt sitten tukemaan kannabiksen käytön laillistamista? Mä olen monessa mukana ja ihan Pirsigin kirjoissakin niin puhutaan tällaisesta ilmeisesti meskaliinikokemus, psykedeelikokemus, että joka sai Pirsigin ymmärtämään joitakin asioita uudella tavalla, että mä olen nähnyt monet tällaiset psykedeelliset aineet, ei nyt mitkään sellaiset amfetamiinit tai sellaiset, mutta tietyt huumeet, niin semmoisena kulttuuria luovana tekijänä, jonka avulla ihmiset saa taiteellisia tai filosofisia kykyjä, että kyllähän tuolla taidemaailmassa niin joku kannabiksen käyttö on aika yleistä. Okei. Ja kun nyt olitte tosiaan laatimassa tätä kansalaisaloitetta, niin mitkä oli nämä teidän pääpiirteet, että miksi, näin, miten ja niin kuin mikä se on se lopullinen päämäärä, tietysti kannabiksen niin kuin laillistaminen ja näin, mutta niin kuin tämmöinen, että mistä se lähti ja mitä te niin kuin, mitkä oli nämä niin kuin alueet ja pykälät, että niin kuin pääsitte loppuun tässä aloitteessa? No, tämähän on alusta asti tai vuosikausia ollut selvää jo, että minä ja Mika Isomaa ja monet muut, myös Piraattipuolueen henkilöt, haluaisi laillistaa kannabiksen, ja se oli oikeastaan jo itsestään selvää, että Mika tuli sitten Facebookissa kysymään multa, että jeesaatko adressin kirjoittamisessa, ja mä kaivoin siihen sitten semmoisia relevantteja lähteitä. Me vähän keskusteltiin sen adressin tyylistä ja päätettiin pitää se aika tiiviinä. Sanoitkin tuossa, että sä oot Piraattipuolueessa mukana. Onko sillä sitten jotain virallista kantaa tähän, että onko koko Piraattipuolue sitä mieltä, että joo, kyllä kannabis täytyy nyt laillistaa? No, en ole ketään tavannut Piraattipuolueessa, joka olisi ilmoittanut olevansa sitä mieltä, että ei pitäisi laillistaa. Mitä luulet tämän laillistamisen niin kuin näitä hyötyjä? Mitkä ovat suurimmat hyödyt, jos kannabis laillistetaan? No, tässähän nyt, jos tarkkoja ollaan, niin kyse on dekriminalisaatiosta, mitä tässä nyt on. Mutta siinä niitä hyötyjä on paljon. Poliisin resursseja vapautuu ja ihmisten ei tarvitse sitten kokea sitä inhimillistä kärsimystä, mikä aiheutuu siitä, että kun kannabiksen käyttö on valtavan laajaa ja se on kuitenkin yhteiskunnallisena ongelmana niin vähäinen, että siihen käytetään vain vähän resursseja poliisilta sen torjumiseen, ja ei ole edes näyttöä siitä, että hirveä resurssilisäys aiheuttaisi mitään erityistä yhteiskunnallista parannusta, niin se on turhaa se kriminalisaatio ja se on vaivalloista. No tossa nähtiin, että Villillä ainakin menee elämä aika
vituilleen, niin mitäs ajatuksia toi dokumentti herätti? No Villellä onneksi on nyt tapahtunut käänne parempaan päin, mutta aiemminhan hänellä on selvästi mennyt erittäin huonosti ja hänen elämänsä ilmentää tällaista huumeiden käyttäjän stereotyyppiä, mikä on hyvinkin tuttu ja minkä pohjalta huumeiden kriminalisaatiota sitten jatketaan. Mutta jos ajattelee, että mikä on se kokemus, että miten tällaisia ilmiöitä hallitaan, niin esimerkiksi Portugalissa, vaikka kaikki huumeet on dekriminalisoitu, niin huumeiden käyttäjien määrä ei ole kasvanut. Ja huumekuolemat ja HIV-tartunnat on vähentyneet. Ja totta kaihan kun puhutaan niin kuin kannabiksen käyttämistä, ja Suomessa on tosiaan kiellettyä ja niin kuin sisältää rikollisen toimintaa, niin mitä mieltä sä oot tästä, että kun kaikki puhuu, että se liitetään rikollisuuteen, näin kaikki, näin, että, mutta eikö se tietysti poista sen haitan, että jos sulla on tietty välittäjä, jolta sinä hankit kannabista, niin hän voi tarjota sulle muitakin, mutta jos tämä poistetaan, niin eihän näin sitten pääse tapahtumaan. Niin, oletan, että tässä käytetään sinä-passiivia. Kyllähän välittäjän poistaminen poistaisi tuollaisen mahdollisuuden, mutta tämän dekriminalisaation kanssa on kuitenkin tämä, että eihän se kauppoihin päädy näinkään, ja kasvattaminen pysyy yhä laittomana, että ei sillä nyt ole tämän porttiteorian kanssa kauheasti tekemistä. Porttiteoria pätee varmasti joissakin tapauksissa, mutta se huumepolitiikan tekeminen porttiteorian pohjalta ei ole johtanut hyviin tuloksiin tietääkseni missään. Eikö muka? Siis ei missään. No missä olisi? Et se usko ollenkaan tuohon porttiteoriaan? Kyllä, mä pidän mahdollisena, että niin voi käydä ja varmasti niin käy usein, mutta se, että tehdään tämmöisiä laaja-alaisia yleistyksiä siitä, että miten yhteiskunnassa pitäisi asiat hoitaa, niin tiedossani ei ole, että siitä olisi ollut hyötyä, että porttiteoriaan jotenkin perustetaan näitä. Sen sijaan esimerkiksi dekriminalisaatioon, niin siitä on ollut hyötyä. Okay. Jatketaan tästä hetken kuluttua, mutta käydään nyt katsomassa Vilma-sarjan uusin jakso. Herra Sigma, oletko yllättynyt? Ohjusiskusi oli ikävä tappio kapinallisten kannalta, mutta osasin varautua asiaan. Sovin herra Johnsonin kanssa, että hän antaisi tämän videon sinulle, jos meille sattuisi jotain. Samana päivänä kun Kaarle kuoli, huomasin yhden mielenkiintoisen seikan. Viimeisen 2 vuoden aikana joku oli maksanut Kaarelle suuria summia rahaa siitä, että hän pitäisi suunsa kiinni valtion ulkopuolisesta avaruushankkeesta. Kaarle selvitti myös mysteeristen ihmiskokeittasi taustan. Olet ostanut idästä 13 tunnettua rikollisryhmien alaisuudessa tutkimuksia tekevää lääkäriä ja tiedemiestä. Kaarle aikoi tuoda toimesi julki, koska epäili niiden uhkaan koko yhteiskuntaa. Ja sinä tapatit hänet kloonaamalla minut. Ja se oli viimeinen tekosi. Ja herra Sigma, minä tiedän, mistä koko operaatiosi tutkimustulokset, kaavat ja koko tämän paskan alku ja loppu löytyvät. Mukaan lukien sinun yliluonnolliset voimasi. Ja nyt minä aion viedä ne sinulta. Hyvästi, herra Sigma.
takaisin tänne studioon. Ja Joo, Tuukka, kerros että kuinka vaarallista ainetta tämä kannabis sitten oikeastaan on? Kannabis ei ole kovin vaarallista. Siinä on jonkun verran addiktiopotentiaalia, mutta esimerkiksi sitten keuhkosyöpäriski, mitä helposti olettaisi, niin se on jotenkin erilainen, että se kannabinoidit ilmeisesti jollakin tavalla hillitsee syövän kehittymistä. Yliannostusmahdollisuutta ei kauheasti ole, että tietenkin voi sekavuuspäissään vaikka loukata itseänsä kaatumalla, mutta siinä on se, että toisin kuin alkoholi, niin kannabis ei aiheuta sellaista hirveätä tarvetta heilua ympäriinsä. No mitäs sitten nämä psyykkiset ongelmat? Niitähän voi tulla sitten tästä, että joillakin ihmisillä alkaa päässä viiraamaan vähän entistä lujempaa, kun pistetään menemään. Kannabista voi käyttää ihmisen sisäisen maailman kehittämiseen ja kaikenlaisessa tämmöisessä toiminnassa, jossa on mahdollisuus kehitykseen, niin on myös mahdollisuus epäonnistumiseen. Esimerkiksi yrittäjyydessä on mahdollisuus tehdä konkurssia, joutua velkavankeuteen loppuiäkseen. Ja sisäisen maailman kehittämiseen liittyy samanlaisia riskejä ja ne liittyy siihen myös ilman huumeita. Esimerkiksi zen-buddhalaisissa luostarissa niin joillekin noviiseille tulee mielenterveyden häiriöitä siitä, että he meditoi, että he yrittää kehittää sisäistä maailmaa, mutta siihen sisältyy aina joku riski. No onko ylipäätään tuo luovuuden etsiminen huumausaineesta kovinkaan fiksua sitten lopulta? Et eikö se kerro vähän siitä, että sitten on jo ongelmia luoda ja keksiä mitään uutta? No, huumausaineet johtaa jonkunlaisiin luoviin kokemuksiin tunnetusti ihan riippumatta siitä, että etsiikö niitä luovia kokemuksia sieltä. Että tämmöisiä uskonnollisia kokemuksia. Tätä on tutkittu, että on annettu voimakasta psykedeeliä joillekin ryhmälle teologian opiskelijoita. Ja sitten on ollut tällainen standardisoitu testi, jonka avulla arvioidaan, että onko henkilö kokenut hengellisen kokemuksen ja kuinka voimakas se on. Ja tällaisissa testeissä on havaittu, että riippumatta siitä nyt mitään tiettyä motiivia ei ole niin kuin ilmennyt sille, että minkä takia nämä koehenkilöt ottivat tätä huumetta, vaan he ottivat sitä osallistuakseen siihen kokeeseen ja näiden kokemusten, hengellisten kokemusten määrä oli hyvin suuri. Kun puhutaan kuitenkin nyt tämän kannabiksesta, niin pakko rinnastaa alkoholiin. Kumpi on pahempi? Alkoholi. Miksi? Alkoholi on addiktoivampaa, terveydelle vaarallisempaa, lisää taipumusta väkivaltaan ja aggressioon. Ja minkä takia sitten kannabis on alun perinkin kielletty? Et jos kerta alkoholi on noin paha ja se on laillista, mutta kannabis on noin miellyttävä ja ok juttu, mutta se on kuitenkin kielletty, niin miksi ihmeessä? Eikö siinä mukaan ole mitään yhtään sen enempää negatiivisia puolia? Tämä tuli Amerikasta, tämä War on Drugs-politiikka. Ja aikoinaanhan kannabis kriminalisoitiin Suomessa heittämällä arpaa, koska äänet menivät tasan. No, haluaisit siellä laillistaa muitakin huumausaineita sitten? No keskitytään nyt tähän yhteen, mutta ottaen huomioon minkälaisia tuloksia Portugalissa on saatu, niin kyllä kansan hyvinvoinnin ja kansan terveyden kannalta olisi olemassa painavat perusteet dekriminalisoida muitakin huumeita. Jos joskus tulevaisuudessa päästään siihen pisteeseen, että kannabista voi ostaa, tai kannabiksen tilanne Suomessa tulee samanlaiseksi kuin Amsterdamissa, tätä saa kaupata tietyissä paikoissa ja käyttää, niin mitä tämä tekisi niin kuin Suomen taloudelle ja Suomen yhteiskunnalle?
Presidentti Sauli Niinistöhän tässä uuden vuoden puheessaan puhui työn arvosta. Ja mua miellytti se, että sitä ei lähdetty hirveän paljon määrittelemään sitä työtä. Näin niin kuin filosofina tämä miellytti mua, mutta jos mietitään tätä kannabista, niin siinähän on kyllä aivan selvä taloudellinen intressi, että se on päihde, josta valtio voisi verottaa. Ja kun me eletään nytten kovia aikoja, meidän talous on samanlaisessa tulehdustilassa, mitä se on ollut sota-aikana. Ja sota-aikana käytettiin kaikki keinot. Valtio osti ihmisten vihki- ja kihlasormukset ja antoi tilalle rautasia. Tällä tavalla pystyttiin jalometallia lahjoittamalla tukemaan valtiota tämmöisessä ponnistuksessa. Niin kyllä kun tässä on työpaikoista pulaa, niin jos ihmiset voisivat harjoittaa elinkeinoa kasvattamalla ja myymällä kannabista, niin siinä on mahdollisuuksia, joita minun mielestä pitäisi tutkia. Sinua aikaisemmin pyydettiin Ylen A-studioon keskustelemaan juuri tästä kyseisestä aiheesta, mutta et lähtenyt mukaan siihen. Miksi? Mika Isomaa on pitkän linjan dekriminalisaatioaktiivi ja hän oli sitä mieltä, että se olisi vaarallista. Että mä olen sen verran erikoinen henkilö, että se voitaisiin sitten jotenkin, että musta olisi helppo tehdä silmätikku. Ja kun mulle tämmöisiä neuvoja annettiin ja kun mä en itse tiennyt asiasta kauhean paljon, niin totesin, että sinne voi aivan hyvin tulla joku muukin puhumaan. Että Timo Haara, joka sinne meni puhumaan, niin hänestä on ainakin verkkomediassa häneen liittyen on ollut tämmöistä uutisointia, että kannabisaktivisteja kohdeltaisiin jotenkin epäoikeudenmukaisella tavalla. Ja mä sanoisin, että asiaa kannattaa mennä kysymään häneltä itseltään, koska minä en siitä kauhean paljon tiedä. No mitä veikkaat, meneekö se kansalaisaloite nyt sitten läpi? Kyllä uskon, että menee. Että uskot, että tämä kansalaisaloite on hyvä tapa vaikuttaa asioihin? Se vaikuttaa sellaiselta. Vaikuttaa sellaiselta. Mitä luulet eduskunnassa käyvän? Se olisikin mielenkiintoinen asia nähdä. Yes. Mekin jäädään mielenkiintoisena odottelemaan sitten näitä tuloksia. Ja kiitoksia todella paljon, että tulit tänne Medusa TV:seen. Vaikka A-studioon ei päästy. Mutta Medusa TV:seen kuitenkin. Itse kieltäydyin. niin. Mutta tänne tulit kuitenkin ja kiitos siitä tosi paljon, että tulit puhumaan meidän kanssa. Mutta kuitenkin ennen kuin suljette selaimen, niin muistakaa katsoa Fiktio. Joo, vielä se pieni lyhyt elokuva. Että ei muuta kuin taas 2 viikon päähän, silloin aiheena kamppailulajit, tapellaan ja murhataan ihmisiä. Muuta kuin morjes.
Homot vammaiset, masentuneet, mielenvikaiset, nuoret ja typerykset, alkoholistit, narkkarit. Niin ne paskiaiset meille huutavat. Pois täältä, tämä meidänkin vieramaamme on. Kuolema meillä ja joka helvetin nurkan takana. Huutakaa nyt te huutajat. Hölmöt, hullut romantikot. Romanssinne kukoistakoot. Hulluja me vain olemme. Emme kaipaa apuanne, te tekopyhät auttajat. Meidän neitseetön kauneutemme on kateellisilta salattu. Ihmiskunta, ihmismieli, sekopäitä me olemme. En ole kuningatar, en puolen valtakunnan prinssi. Olen hullu mielipuoli, turhamaisuuden jumalatar ja noita. Tänään poltamme taivaan valkopilvet. Katsokaa, kuinka helposti ne syttyvät. Lihaa, rakkautta ja vihaa. Tulitikkuja, lisää, ne sieraimiini tunkekaa. Aivoni liekkeihin rojahtaa. Se niin mukavasti lämmittää. Näettekö? Tunnetteko? Ai ette. No vittu.